Hei kaikille! Tervetuloa Oupetin lemmikkirakkaaseen maailmaan. Me ollaan täällä Rajasaaren koirapuistossa meidän yhden lemmikkihoitajan Sadun kanssa. Moi Satu! Moi! Täällä innostus lemmikkien hoitoon sai alkuunsa. Meillä on aina meidän perheessä ollut paljon staffeja ja tähän elämäntilanteeseen mä en kuitenkaan ollut helposti ottaa koiraa, niin on ihanaa saada välillä kyläilemään karvaisia vieraita. Ihanaa. No mikä sun mielestä on parasta sitten lemmikkien hoidossa? No uudet kokemukset ja sit mulla on ollut tosiaan näitä koiria lähinnä. Sitten pääsee luontoon exploraan, mitä sun ympärillä tapahtuu. Näet vuodennäet vaihtuu, että muuten ei tulisi nähtyä luontoa. Se on totta, tulee ulkoiltua enemmän ja lähestyy ylös. Satu, kauan sä oot hoitanut lemmikkejä? No, meillä on perheessä aina ollut staffeja, eli käytännössä koko ikäni. Mutta kaverien koiria lähinnä niin tälleen aikuisiellä vasta. Joo. No Satu, mitä on tärkeää ottaa huomioon silloin, kun hoitaa jonkun toisen lemmikkiä? Ohjeet kannattaa tietysti kuunnella erittäin tarkkaan, jos sellaisia annetaan. Mutta sitten kannattaa muistaa se, että lemmikki on tälle omistajalle erittäin tärkeä. Niin, siis, se on kiva lähettää sitten niitä kuvia. Ja niitä on varmasti vielä kivempi saada. On kiva kuulla, mitä kuuluu. Kyllä, se on perheenjäsen kuitenkin. Joo. Miten sä löysit Oupetin? Sosiaalisen median kautta, mainonta, tehokasta. Selvä esimerkki tässä minä. Miten sä oot huomannut, että Oupet auttaa sua tässä lemmikkien hoitoprogiksessa? No, tulee paljon kyselyitä, että eihän kuka muuten mua löytäisi. Mulla on siellä omat profiilit, mutta mä oon löydettävissä. Joo. Oupetissa on paljon hyviä puolia, että saat ilmasta näkyvyyttä, pystytään arvioimaan, että on lemmikkihoitaja vai huono. Sulla on helppo lähettää kuvia siitä sun hoidokista sille omistajalle. Mikä on sun mielestä semmonen Oupetin paras ominaisuus? Mikä on sulle kivoin? No, mähän teen tätä käytännössä niinku huvikuvaksi, mä en tee tätä niinku sen rahan takia, niin mun mielestä on ihanaa, että pystyy valitsemaan, että pidätkö mä tavallaan sen niinku palkan itselläni vai lahjoitatko sen suoraan eläinten hyväksi. Tästä mä oon tykännyt tosi paljon. Joo. Ja sit tietysti tää, että tää on niin kokonaan Suomi-based, eli tää ei oo mikään kansainvälinen yhtiö. Halutaan auttaa suomalaisia auttaa toisiaan. No onko sulla itselläsi jotain hauskaa muistoa tai tapahtumaa, mitä sulla on käynyt, kun sä oot hoitanut lemmikkejä? Niin, no kaikenlaisia kommelluksiahan sitä aina sattuu. Mutta ensimmäistä kertaa kun hoidin tämmösen random ihmisen koiraa, niin mä oon tosiaan tottunut, että koira ei nuku sun vieressä. Joo. Ja tää isäntä sanoi, että hän tykkää sitten tulla viereen nukkumaan. Niin illalla kun menin sinne peiton alle, niin jännitti aika paljon, että tuleeko se koira sun viereen nukkumaan. Hashtag eka kerta. Ja kyllähän se tuli. Ihanaa. Joo. Et uusia kokemuksia. Todellakin. Kiitos kaikille myös, jotka siellä ruudun toisella puolella seuras meitä ensi kertaan.